Mitä UFOa on Vespan juontama, Leveli-kanavalla ilmestyvä, viihteellinen faktaohjelma avaruuskulttuurista sekä UFO-ilmiöistä. Varoitus. Videon aiheet saattavat haastaa vallitsevaa maailmankuvaasi. Jos koet epämiellyttäväksi vallitsevaa maailmankuvasi muutoksen, suosittelen ottamaan muutaman henkeksön syvään happea ja jatkamaan katsomista. Tai vaihtoehtoisesti voit laittaa TV1 uutiset päälle ja jatkaa voileipäkeksien syömistä. Videon aiheet ovat yli 15 vuotta tätä kenttää tutkineen ihmisen tutkimusten tulosta sekä tarkkaan valittuja, klassisia sekä tuntemattomampia keissejä. Videolla pyritään aina totuuteen, mutta oma tutkimustyö sekä omien aivojen käyttäminen on suotavaa. Kannattaa muistaa, että kautta koko historian näitä asioita on peitelty, aina kirjaroviosta nykyään Facebook- ja mediasensuuriin. Sinulla on nyt harvinaislaatuinen tilaisuus saada asioista tarkempi sekä laajempi kuva Leveli-kanavalla. Tarkempi kuva kuin valtamediassa, jota ohjaa agenda sekä raha. Videoilla tuodaan esille vaikeitakin asioita, jokainen muodostakaan lopulta oman mielipiteensä. Asioiden monesta näkökulmasta katsominen sekä keskustelu on suotavaa. Mitä UFOa? Ai, taisi olla väärä suunta. Moro kaikki Levelin katsojat, tervetuloa kaikki ystävät ja muutkin. Mukava nähdä teitä tälleen telepaattisesti sitten näytön välityksellä. Aivan mahtava jakso tulos tänään, neljäs Mitä UFO-jakso. Tänään käsitellään muun muassa Kremlin ja Pentagonin yläpuolella nähtyä pyramidi UFO, mikä on aika mielenkiintoinen keissi, siinä on ollut useampia silminnäkijöitä. Sitten katsotaan johonkin väliin noita Bigfoot-videoita vähän lisää. Ihan mielenkiintoisia videoita, jokainen saa sit niistä muodostaa oma mielipiteen. Ja sitten sen lisäksi myös käsitellään Brasilian oma Roswelli, mikä on todella pärättävä keissi, mun mielestä historian suurin niinku keissi. Jopa kovempi kuin se USA Roswelli juttu, sen takia mä oon nimennyt sen niinku Brasilian Roswelliksi. Ja sit loppuun vedetään sinne vähän, puretaan vähän kaikki tiedätkö, stressit ja muut pois silleen. Tehdään sinne yhteismeditaatio vähän, että niinku yhteys ja yhteismeditaatio. Eli meditoillaan, vähän rentoudutaan silleen, että tulee vähän parempi olo tiaks mieleen ja keho kaikki stressit lähtee. Niin sellainen ja sitä voi sitten käyttää myös noihin. No, te näette sitten siinä. Mutta ei mitään, mennään tähän jaksoon. Mukava, että olette mukana. Jos tykätkää niin edespäin, älkää tässä vaiheessa vielä tykätkö. Mennään. Kremlin ja Pentagonin pyramidi UFO. Vuonna 2009 joulukuun 9. päivä kello 5 aamulla Dmitri Kazantse ja sitten kaksi hänen ystäväänsä oli palamassa bileistä. Matkalla he todisti erikoista tapahtumaa, taivaalla kerrui erikoinen objekti. Objekti oli pyramidin eli tetraedrin muotoinen ja se oli suoraan Kremlin yläpuolella. Kremlin has been circled by a UFO. Tämä kaveriporukka sitten koitti kuvata tätä objektia kahdella puhelimella ja yhdellä videokameralla, ja oli tosiaan vuosi 2009. Ainoastaan tämä videokamera sai sitten tumman objektin kuvaan. Ja video lisättiin YouTubeen, ja siitä tuli nopeasti Venäjän katsotuin YouTuben video, ja se rupesi leviämään maailmalla tosi paljon. Pien uutistoimistot alkoi uutisoimaan tästä asiasta, RT ja niin edespäin teki juttuja tapauksesta. Muun muassa UFO-tutkija Nick Pope ja muut niin oli käsitellyt tätä aihetta myös sitten mediassa. Mutta noihin samoihin aikoihin myös Norjassa tapahtui kummia. Samana päivänä, oliko se sitten yöllä vähän ennen sitä tai jotain siinä niin kuin
muutaman tunnin ikkunan sisällä, niin Norjassa nähtiin tämmöinen outo spiraalimuotoinen muodostelma. Ja tätä tapahtumaa sitten koetettiin selittää niin kuin armeijan epäonnistuneella rakettikokeella. Ei mitään uutta. Mutta vähän epäselväksi jäi, että miksi tämmöisiä rakettikokeita tehtäisiin tiheän asutun niin kuin alueen yläpuolella. Ei tällä käynyt siellä Turun keskustassa ammuta mitään rakettikokeita. Ne tehdään aina jossain, niin kuin, tiedätkö sä, rakettikokeet yleensä tehdään jossain aavikolla tai muualla. Ja monet ei niellekään tätä armeijan niin sanottua peittelyyritystä, selitystä tälle spiraalille, vaan yhdistää nämä kaksi ilmiötä yhteen, että tämä pyramidi liittyy jotenkin siihen spiraaliin. Näin niin kuin moni ajattelee. Ja Norja kuitenkin on aika lähellä Venäjää, ja ehkä tässä näytettiin jonkinlaista teknologiaa sitten. Liittyy nämä tapaukset sitten toisensa tai ei, niin niiden sama-aikainen ilmentyminen on kuitenkin mielenkiintoista. Tätä Kremlin yläpuolella nähtyä pyramidia Moskovassa siellä taivaalla, niin oli todistamassa tosiaan tämä Dmitri Kazantsev ja hänen kaverinsa. Ja hän on 10 vuotta tapauksen jälkeen Kaija TV:n haastattelussa kertonut tästä tarkemmin ja myöntänyt, että tämä video on aito, tätä ei ole feikattu tätä videota. Ja tosiaan kaksi hänen kaveriaan myös on ollut todistamassa tätä tapausta. Toinen heistä on Robert Volchok. Ja silloin kun tämä pyramidi näkyi siellä hämärällä aamutaivaalla, kello 5 paikkeilla, niin Dimitri oli itse vähän skeptinen ja halusi vaan nopeasti poistua paikalta. Mutta hänen toinen kaverinsa Irakli sitten ilmoitti, että hei, olisi tehdään pieni kierros tässä näin, että mennään ajelemaan vähän tässä ympäriinsä, että niin, että heitetään muutama kierros tässä näin, ei tässä mitään hätää, että Robertin voi sitten kuvalla sitten videokameralla samalla. Ja näin sitten tehtiin. He ajoivat muun muassa tämmöistä katua kuin Kremlevskaja Neberznaja, tämmöinen katu Venäjällä, niin ajo sitä pitkin ja muun muassa, ja Dimitri arvioi mukaan objektin pituus oli arviolta 100 metriä, eli kyseessä oli aika iso objekti, ja Dimitri kertoo, että se oli ainakin 300 metriä maanpinnan yläpuolella. Hän vertaa sitä siihen, kun se oli korkeammalla, ja kun toi Spasskaja-torni siellä Kremlissä, mikä on Kremlin korkein torni. Objekti oli vaikea havainnoida, koska oli tämmöinen aamuyö ja ilta oli hämärä ja objekti oli tumma. Myös tämä kadun valaistus haittasi näkyvyyttä. Mutta se näkyi kuitenkin hämärästi, se saatiin videolle ja videolta sitten Dimitri ja muut huomasi, että objekti se ei pelkästään levitonut siellä taivaalla, vaan se pyöri myös oman akselinsa ympäri. Ja siinä aikana, kun ne kuvasi tätä videoa ja ajeli siellä ympärinsä, niin samaan aikaan ne sitten ylitti myös tämmöisen suuren sillan siellä, ja niitä tarkoitus oli mennä parempaan paikkaan, mistä saisi parempaa kuvaa siitä objektista, ja ne onnistui tässä myös. Sitten kun tämä video levisi viraliksi, niin kaikki halusi Dimitri ja muut haastattelua, mutta ne ei halunnut siinä vaiheessa mitään haastattelua. Meni 10 vuotta, kunnes tämä Dimitri antoi sitten ensimmäisen haastattelun Gaia TV:lle tästä aiheesta. Mutta tämä keissi ei ollut tässä, vaan aamulla sitten myöhemmin tämä objekti saatiin kuvattua uudelleen Moskovassa. Ja tällä kertaa kuvasta tapahtui toisen henkilön toimesta. Objekti on kuvattu kovempaa ja se näyttää hoveroimaan siellä ilmassa samassa paikkaa kuin missä silloinkin, kun Dimitri kuvasi sen eri kulmasta. Tämän Kremlin leijuvan pyramidin tapauksesta meni tasan 9 vuotta ja 9 päivää, kun tämä ilmiö toistui uudelleen. Ja tällä kertaa se toistuu Pentagonin yläpuolella. Ilmiö näyttäytyy 3-4 aikaa Washington DC:ssä Pentagonin yläpuolella. Ja kuten tältä videolta näkyy. Tällöin ainakin 4 ihmistä havainnoi ja kuvasi tätä objektia kuviin ja videoihin. Ja silmin näkeen mukaan objekti oli 100-200 metrin kokoinen. Eli samaa mittaluokkaa kuin viime keississä Venäjällä. Tapauksien yhtäläisyys on huomattava. Molemmissa on tumma pyramidin muotoinen kohde tai objekti, ja se on ilmailulta suljetulla alueella, julkisella alueella, missä ei saa ilmailuliikennettä olla. Kremlin yläpuolella ei saa olla tietysti paikkaa, ja Pentagon yläpuolella todellakaan ei saa lennellä millään. Kummassa keississä armeija ei reagoinut mitenkään objektia, ei ammuttu tai mitään. Molemmat keissit tapahtuivat myös aamutunneilla ja joulukuussa. Kummastakaan ei aloitettu virallista julkista tutkintaa, ainakaan semmoista ei ole kerrottu. Molemmissa tapauksissa armeija oli hiiren hiljaa.
vaikka silminnäkijöitä on useita, videoita on useita, kuvia on useita. Media kertoi näistä, armeija ei kommentoinut mitenkään aihetta. Oliko nämä tapaukset sitten viestejä suurvaltioiden johtajille? Oliko niin tarkoitus kenties näyttää jotain, että uusiin sotiin ei saa lähteä, että meillä on ylivoima? Oliko niin, että joku avaruuslaji näytti ylivoimansa Putinille ja USA:n presidentille? Ken tietää, mutta mielenkiintoinen keissi. Tänään todisteosiossa me käsitellään Brasilian omaa Roswellia. Ja tää on aika iso keissi, koska mä sanon Brasilian oma Roswell. Miksi mä sanon Brasilian oma Roswell? Sen takia, koska vuonna 1947 USA:ssa on tää tunnetuin keissi, kun sinne laskeutui alus. Itse asiassa sinne laskeutui useampikin. Mutta se oli kuitenkin jo, se on ehkä tämän historian niin kuin tunnetuin UFO-keissi, ja siinä on aika hyvät niin kuin silminnäkijä, todisteet ja muut, vaikka sitä on myöhemmin peitelty sillä foliokasalla ja muuta, mutta mennään siihen ehkä toisessa jaksossa siihen, jos auttaisi, mä käsittelen sen. Mutta tämä on sen takia Brasilian Roswell, että tämä on niin kuin, mun mielestä tämä menee joka Roswellin ohi niin kuin mielenkiintoisuudessa sekä myös todisteaineistossa. Eli kyseessä on Brasilian kunnassa Magessa tapahtuneesta keissistä, mikä tapahtui viime vuonna 2020. Ja tämä on mun mielestä maailman historian suurimpia keissejä, mutta silti varmaan niin kuin suuri osa teistä ei ole kuullut tästä. Osa on ehkä kuullut, kun mä oon kertonut tästä. Mun mielestä olen tehnyt joskus Toketube-videon tästä aiheesta. Tässä mä tuun syventyä tähän aiheeseen paljon tarkemmin ja mä tuun näyttää tästä sitten videomatskua ja kuvamatskua ja niitä todistajanestoja, mitä tästä löytyy. Eli tästä kun katsoo sitä kokonaisuutena, niin ne kaikki tapahtumat ja videot ja kuvat ja silminäkijälausunnot ja sitten muut materiaalit, mitä tässä on, niin luo tästä todella mun mielestä todella luotettavan tästä keisistä. Tässä todisteaineistoa on niin paljon ja se punoutuu yhteen niin semmoisen järkevään pakettiin, että siitä voidaan sitten sanoa, sama kuin oikeudessa tapahtuu joku rikos ja että joku on nähnyt jonkun, että joku on tehnyt jotain, toinen on nähnyt sen kanssa, kolmaskin on nähnyt, sitten se löytyy videokameralta vielä ja muuta, niin sitten se keissi on niin kuin silloin aika niin kuin tarkka, niin tämä on saman luokan keissi, mun mielestä tämä voidaan pitää hyvin, hyvin tarkkana, sen takia tämä on tässä todisteosiossa, mutta jokainen muodostaa oman mielipiteen, katsokaa tämä ajatuksella kokonaan läpi tämä, ennen kuin muodostatte mielipiteen. Kaikki alkoi siitä, kun viime vuoden puolella Reddit alkoi vyörämään hirveä määrä videoita, missä on brasilaiset kuvannut siellä Maken kunnassa erilaisia lenteleviä valoja, ja myös siinä lähialueella on vissiin muissa kunnissa muuta oli kuvattu videoita. Niitä alkoi kerääntyä sitten sinne aika paljon sinne Redditiin, ja tästä alkoi se erikoisuudet alkoi siitä, että siellä tarvittiin poistaa niitä videoita. Että siellä on joku ketju, missä keskustellaan, ja porukka on kuvannut videoita, ja ne on selvästi kaikki brasilialaisia, ne on lyöttäytynyt yhteen ja jakaa, että hei, mäkin olen nähnyt, kertoo omista keisseistä, ja laittaa sinne videoita, niin Reddit alkaa poistaa näitä, sitten samaan aikaan YouTube alkaa poistaa näitä videoita ja muuta, että niinku, miksi? Voitte jokainen miettiä omassa päässä, että miksi näitä asioita täytyy poistaa tai salailla. Jos puhutaan videoista, jos mä kuvaan vaikka Turun keskustassa jotain, että siellä menee tankki tai jotain. Ja sitten joku toinen kuva, että menee lentokone, että on jotain armeijan liikehdintää, niin miksi niitä poistettaisiin? Varmaan sen takia, että salaillaan ei haluta, että ihmiset tietää, että siellä on jotain happeningia. Tätä keissiä ei kuitenkaan saatu tapettua niin vaan. Nimittäin niitä vaan tuli niitä videoita lisää, ja loppupeleissä sitten alkoi tämmöinen damage-kontrolli, median damage-kontrolli, eli Vice teki sitten artikkelin aiheesta, ja tämä täyttää mun ajatuksissa ainakin tämmöisen perus disinformaatio-merkistön, eli disinformaatio on semmoinen, että sä annat vähän oikea tietoa, mutta samaan aikaan sä annat väärää tietoa. Eli sä niin kuin luot semmoisen väärän narratiivin siitä aiheesta.
Niin Vice oli tehnyt semmoisen artikkelin, sit, missä sanoi, että joo, että siellä on nähty jotain valoja, oikein tietää, mitä siellä on. Ja sit, siinä oli yksi video tapauksesta, se oli kaikista laimeen video. Se ei ollut hienoin video niistä. Tässä on itse asiassa vähän enemmän videoita, mitä siellä on tapahtunut. Ela como se ela viesse. Ah, eu não consigo falar. Como ela viesse? Como ela viesse? Eli ihmiset Vice teki siitä artikkeli, ja se oli todella laimea se artikkeli. Ja sitten meni päivätä kaksi, niin Iltalehti tai Iltasanomat teki Suomessa myös artikkelin, ja se oli täysin sama artikkeli, se oli käännetty lähinnä suomeksi, siinä oli sama video ja kaikkea. Eli tällä tavalla toimii Suomen journalistinen, niin kuin Suomen journalistiliittoon kuuluvat porukat, että ne niin kuin lähinnä kääntää, ne ei tee mitään tutkivaa työtä. Koska mulla meni ehkä joku tunti kaksi, kun mä olin löytänyt niin kuin useampia videoita tuosta keissistä, ja pystyin koostamaan niitä yhteen, tai niitä oli koostettu jo valmiiksi yhteen, ja tämä keissi alkaa aukeaa tässä nyt tarkemmin. Nimittäin niissä videoissa näkyy lenteleviä valoja, jotka liikkuu todella mielenkiintoisesti. Ne ei... Siellä oli jopa semmoisia valoja, mitkä trollasi näitä flare-selityksiä, kun on sanotaan aina, että ne on niin kuin armeijan flareja, niin tuntui, että näillä niin kuin lentelevällä kohteella tai niiden ohjaajilla oli jonkinlaista huumoria kehissä, koska ne tällä videolla ne tippuu suoraan alaspäin, niin kuin flareet, mutta sitten ne pysähtyy paikalle ja lähtee liikkumaan. Eli tässä oli tarkoitus ehkä vähän niin kuin heittää piikkiä niin kuin armeijan, USA:n armeijalle siitä, että ne on valheellisesti aina selittää näitä flareilla näitä keissejä. Ja niin kuin viime videolla, vai oli kerrallista videolla, kun mä kävin sitä läpi, että tosiaan nämä flare-selitykset, niin ne ei oikein mätsää, kun katsotaan, mitä Phoenixissa tapahtuu, niin sitä ei voi selittää flareilla. Sen voi selittää, mutta se selitys on valheellinen. Ja sama niin kuin tässä. Tämä oli niin kuin knoppi siihen, että mä oonkin kutsunut tätä plejadilaiseksi flare-skämmiksi. Eli tässä niin kuin tarkoitus vähän imitoida flareja, mutta sitten samaan aikaan toimii eri tavalla. Eli näitä videoita tuli todella paljon, missä näkyy valoja, mutta sitten samaan aikaan alkoi liikkua huhuja, että siellä alueella oli ammuttu. Niin kuin, että siellä on armeija ollut mukana tässä niin kuin happeningissä. Eli armeija on niin kuin hälytystilassa ollut siellä. Lá pro lado da Embel, da fábrica da Estrela, que eu fui lá ontem. Tô postando tudo no meu Instagram. São 10h17 aqui em Magé, 14 de maio. Tá toda hora sobrevoando aqui, tá estranho. Ja silminnäkijät kertoo, että sinne armeijan alueelle, siellä Magessa on myös tämmöinen armeijan peissi tai joku, niin sinne on sitten laskeutunut alus ja sitten siellä on ruvettu pommittamaan sitä niin kuin lähimetsää tai sitä aluetta. Ja itse asiassa tämmöistä objektista on kuvannut, tämä on niin kuin yöaikaa, mutta siellä sitten pommitetaan päivällä, että siellä on niin kuin enemmän ollut happeningia, että se on kestänyt päivän kaksi nämä tapahtumat. Tässä on kuva siitä väitystä objektista, ja jokainen saa sitten muodostaa mielipiteen, että onko tämä kuva feikki, onko tämä aito, liittyykö tämä tähän tapaukseen, eikö tämä liity tähän tapaukseen. Mutta väitetysti tämä liittyy sen tapaukseen, että joku on päässyt sniikkaamaan sinne, tai on ollut armeijan henkilöstöä tai jotain, joka on sitten sieltä armeijan ollut saanut otettua tämän kuvan siitä hopeaisesta tuommoisesta niin kuin objektista. Ja silminnäkijät on nähnyt niitä lenteleviä objekteja, mitkä on mennyt sitten sinne armeijan alueelle. Ja sitten UFO-tutkija on haastatellut ihmisiä tällä alueella, ja se varmistaa, että sinne alas on tullut tosiaan se objekti, ja hän sanoo näin: en sanoisi, että lentävä lautanen, mutta jotain törmäsi tälle alueelle. Tämä tehdasalue kuuluu armeijalle. On armeijan edun mukaista tiedottaa meitä tilanteesta ja välttää näitä huhuja. Keräämme vielä tietoa, mutta puhuimme silminnäkijälle, joka näki jotain kiertelemässä taivaalla alueen yläpuolella, helikoptereiden seuratessa sitä. Objekti lensi alas tälle alueelle, jossa juuri nyt olemme. Tällä alueella on erityisiä piirteitä, koska täällä on vuoria ja kokemuksemme mukaan näillä alueilla kohdataan paljon UFO-ilmiöitä. Sitten tästä menee vähän aikaa ja
Armeijalta vuotaa semmoinen audio, missä kuullaan, kun radiopuhelimissa puhutaan tästä tapauksesta. Eli meillä on videoita näistä valoilmiöistä, sitten meillä on silminnäkijöjuttuja, että sinne alueelle lentää jotain, sitten on video, että siellä pommitetaan jotain. Ja nyt armeija sitten on vuotanut audio, missä kuuluu, kun ne kommentoi tätä alasammuttua juttua. Eli tässä on sitten käännös tästä keskustelusta. Tämä keskustelu on paikallisessa kielellä, mutta mä oon kääntänyt nämä sitten suomeksi. Tämä on käännetty enkuksi sitä ennen, mutta mä oon kääntänyt sitten suomeksi. Tämä menee näin. Q4, olemme saapuneet asemalle. Ja sitten on vähän epäselvää. On varmistanut, että objektia ammuttiin amerikkalaisilla ammuksilla. Varmista se. Kohde on alhaalla. Loppu. 65 on asemissa. Tarvitsemme 3 tai 4 tänne. Täällä on paljon asioita. Sitten on vähän epäselvää. Loppu. 63. Ja 63 audiosta vaikea saada selvää. Nyt sitten tää toinen vastaa. Varmistettu. 63. Katso 63. Katso tätä. Varmista vaatetus. Kenelläkään ei ole oikeanlaista suojavaatetusta kohdatakseen tuon jutun. 63. Tuo juttu näyttää oudolta. En todellakaan koske tuohon paskaan. 62. Varo kieltäsi. VR kuuntelee. 61. On eliminoinut dronen täällä. Ok. Loppu. Katsomme, mitä me voimme tehdä. Meidän pitää naamioida kautta peittää se. Se on ihan mytyssä. Mutta siellä on ruumiita sisällä. En ole koskaan nähnyt tällaista. Nämä eivät ole ihmisiä. Anteeksi. 62. Älä lähesty ilman oikeanlaista suojavaatetusta. Kanna jos voit. Vie se patiolle. Loppu. Kerä kaikki puhelimet. Varmista. Älä anna kenenkään nauhoittaa tätä. Varmistatko? 62. Varmistettu. Amerikkalaiset. Tulee paikalle ja poistaa objektin. Varmista. Modifoidaan. Kautta mennään protokollien mukaan. Vuotaneessa audiossa kerrottiin, että objekti on ammuttu amerikkalaisilla ammuksilla. Tuo on vähän erikoista, niin kuin, että jos mä ammun vaikka jossain ampumaradalla tai on joku sotaharjoitus, niin harvoin sanotaan, että hei, nyt mä ammuin saksalaisilla ammuksilla, mä ammuin amerikkalaisilla ammuksilla, ellei sillä ole jotain erityistä piirrettä. Eli luultavasti on kyse jostain erikoisemmista ammuksista, jostain saattaa olla energia-ammuksia, mitä tahansa. Jotain, millä on tarkoitus just tämmöisiä niin objekteja ampua alas, mitkä on suunniteltu siihen. Sen takia on mainittu, että amerikkalaiset ammukset erikseen. Että ne ei käyttänyt omia ammuksia, ne käytti amerikkalaisia ammuksia. Sitten tässä on mainittu, yksi käyttää sanaa drone. Drone on ammuttu alas. Mutta siellä on kuitenkin ruumiita ja ne ei ole ihmisiä. Eli jos ne ei ole ihmisiä, niin tuskin on eläimiä. Eli ne on luultavasti... Ja sitten tässä on mielenkiintoista se, että mikä... Niin kuin tukee tätä teoriaa myös avaruusolennosta, avaruusystävistä, on se, että liekö Zorgin serkkuset ollut tuolla, mutta tässä on se, että myös pyydetään käyttämään niin kuin oikeanlaista suojavarustusta, eli siellä voi olla, jos se on toisesta paikasta tullut, voi olla jotain säteilyä, voi olla semmoista bakteerikantaa, mitä me ei niin kuin tunneta, mihin meidän keholla ei ole niin kuin immuniteettia, sen takia pitää olla oikeanlainen suojavarustus. Eli tässä toimitaan ihan oikealla tavalla. Ja sitten Brasilialla on selvästi tämmöinen sopimus amerikkalaisten kanssa, että jos tämmöisiä ammutaan alas, ensinnäkin saadaan ammukset niihin, niin se voidaan toteuttaa. Ja jos niitä ammutaan alas, niin sitten amerikkalaiset tulee hakemaan ne objektit. Kuten me tiedetään, että tämä on hirveästi amerikkalaiset tehnyt, ja ne sitten kerää niitä ja reverse engineeraa sitten sitä matskua. Sitten menee jonkun aikaa, menee muutama päivä, tätä juttua lähdetään tutkimaan, muun muassa UFO-tutkija Linda Moulton HAV tutki tätä keissiä. Ja Brasilian armeija myöntää, että audio on aito. Eli silloin meillä on kaikki todisteaineistot, meillä on silminnäkijäjutut, meillä on kaikki mahdolliset matskut, mitä me voidaan tarvita, ainoastaan meillä ei ole kuvaaja tai video niistä olennoista. Mutta muuten tämä keissi on ihan selvä, ja sitten armeija myöntää vielä, että audio on aito.
Katsellaan yhdessä vähän muutamia tämmöisiä Bigfoot-videoita sitten. Tässä me nähdään video, jossa on taas jonkinlainen karva möllykkä tuolla metsässä, Bigfoot tai joku vastaava. Ja kuten näkyy, se heittää tuommoisen ison puun tonne. Eli tuossa on jonkin verran vaadittu ainakin voimaa, että heittää tuommoisen ison puun tonne. Mielenkiintoinen. Mennään seuraavan pätkään. Tässä nähdään, kun Venäjällä tyyppiä ja autolla. Ja se joutui pysähtyä, koska tuolla tiellä juoksi jotain. Siellä näkyy Bigfoot. Ja videon kuvaaja kertoo, että oli todella niin kuin vaikea pääsyisessä maastossa ja muuta, eli vaikea pääsyisessä maastossa ja muuta, että jos joku olisi tehnyt pränkin, niin valinnut aika huonon paikan tolle. Eli siellä tuossa näkyy jotain. Tuossa vielä tuosta uudestaan. Tämä ajelee sitten tuonne. Jonne. Tässä on sitten yöllä kuvattu video. Tämä oli poliisien kuvaama video, poliisiautosta kuvattu. Vähän vaikea nähdä kyllä. Koira on hyvin kiinnostunut tuolla, mitä tuolla tapahtuu. Ja siellä näkyy metsässä vähän isompi tyyppi sitten. Ja se menee Bigfootti. Tässä on sitten zoomattuna lähemmäs vähän. Alright, sellaisia Bigfoot-videoita oli tällä kertaa. Mä koitin löytää sitä yhtä videoa, missä on se Bigfootin pää ja jotain osia yhdellä tyypillä hallussa. Niitä ei jostain löydy nytten. Jos joku löytää sen videon, siellä ainakin Facebookissa joskus, niin laittakaa mulle. Neljäs jakso vetää loppuun tässä. Mä ajattelin, että tässä vaiheessa vähän rentoudutaan. Tehdään semmoinen yhteinen meditaatio. Ja tämän tarkoitus on olla semmoinen rento, mukava avaruusmeditaatio, jota voi käyttää yhteydenottamiseen, kanavointiyhteydenottamiseen avaruuselämään. Jos ei usko, että tämä on mahdollista, niin sä oot oikeassa. Jos sä uskot, että tämä on mahdollista, niin sä oot myös oikeassa. Eli jos sä näet sen mahdollisena, niin sä pystyt ottaa sen kontaktin. Jos et sä usko tähän, niin sä voit saada tästä ihan se mukava rentoutuneen olo. Ja miksei, jos on skeptinen niin voi halua silti kokeilla, niin voihan tätä myös sitten mielenkiinnolla kokeilla myös, vaikka onkin skeptinen, että hei, toimiks tää itsellä. Joka on vaan semmonen ihan mukava asento. Rento asento, vähän pyöritelkää ehkä olkapäitä, niskoja. Mä pistän tähän vähän teiltä taustaa, tämmöstä rentoa musiikkia. Voitte sulkea silmänne, sulkekaa silmät. Ja hengittäkää silleen syvään rennosti muutamia kertoja silleen.
palco. On vaan niiden vaan. On vaan niiden vaan. Vielä kerran. Niiden vaan. Huomatte, kun mieli rentoutuu, keho rentoutuu, mielestä lähtee kaikki turhat ajatukset. Keskity vain minun ääneeni. Ajatelkaa, lähdetään ajattelemaan, kiinnitetään huomio tonne jalkoihin, jalkapohjiin. Anna niitä ihan rentoutuu, tulee sinne rentoutuu hyvä olo. Ja voit ajatella samalla, että se valo menee siihen ympärille. Ne puhdistava valo käy niitä läpi. Sitten noustaa tonne sääriin ja polviin. Sääret ja polvet rentoutuu. Sillä valo menee niitten läpi. Nää pohkeet ja alakeho rentoutuu. Niitten läpi menee semmonen puhdistava valo. Huomaa miten alaselkä rentoutuu, anna se vaan olla rennosti ja valahtaa. Miten vatsa rentoutuu, vatsan alue. Kyljet rentoutuu. On vain niin hyvä olla. Rinnasta lähtee kaikki paino pois. Yläselästä lähtee kaikki paino pois. On vain niin hyvä olla. Niskat rentoutuu. Kaikki ympäristöäänet, ne rentouttaa myös. Kuuluu tähän kokemukseen. Kädet rentoutuu. Kämmenet, sormet, sormenpäät. Kaikki läpi menee semmonen puhdistava, rentouttava valo ja voit antaa niitä vaan rentoutua. Yläniska ja kaula rentoutuu. Pään takaosa rentoutuu. Otsa rentoutuu. Posket ja huulet rentoutuu. On vaan niin hyvä olla. Silmät tuntuu, että nekin on silleen valahtunut silleen rennosti. Korvat on ihan rennosti. Päälaki on rennosti. Kaikki sisäelimet rentoutuu myös. Kaikki solut rentoutuu. Ja on vaan niin hyvä olla. Voidaan ajatella, että meidän selkärankaa pitkin menee. Sieltä pään yläpuolelta lähtee nousee. Laskee valo tonne. Selkärankaa pitkin se laskee ja menee maan läpi. Se menee maapalloon. Maapallon ytimeen. Näet, kun maapallo hohtaa valoa ja sä hohdat valoa. Se on sun yhteys maahan. Sä annat energiaa maapallolle. Maapallo aina antaa energiaa sulle. Se on teidän yhteys. Lähdetään nousemaan sieltä maapallon ytimestä ylöspäin. Mennään siihen meidän kehoon. Mennään meidän selkärankaa pitkin ylöspäin, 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 ylöspäin. Kunnes me ollaan tuossa päälaella. Lähdetään siitä ylöspäin ja me ajatellaan, että me nähdään aurinko. Ja me nähdään aurinko meidän mielessä. Me ollaan yhteydessä siihen silloin. Me lennetään nyt sinne auringon sisälle. Me ollaan yhteydessä aurinkoon. Sieltä me vetäydytään vähän poispäin. Me nähdään meidän koko aurinkokunta. Vetäydytään taas vähän poispäin ja me nähdään meidän galaksi. Mennään sinne galaksin keskustaan. Ja siellä on nyt tämmönen portaali. Sä oot siinä portaalilla ja sä näet, että sulla on nyt vaihtoehtoja. Sä voit nähdä symboleina, sä voit nähdä paikkoina, sä voit tuntea tunteina. Se voi eri tavalla tulla jokaiselle ihmiselle, mutta sulla nyt annetaan erilaisia koordinaatteja, mihin sä voit mennä. Siellä voi olla Andromeda, siellä voi olla Pleiadit, siellä voi olla Sirius. Joku, mihin sä haluat mennä, tai mistä sä voit toivoa, että tänne portaalille tulee joku henkilö. Avaruusystävä.
Se voi olla Zetaretikulista, mistä tahansa. Se voi olla Urmarotu, se voi olla Zeta, tai useita näitä Zetan alalajia, tai se voi olla Plejadi, Siriuslainen, Andromedalainen, mikä tahansa. Tai sä voit pyytää julkista jonkinlaista, että hei, nyt sä haluat olla yhteydessä johon, ketä siellä olisi tulossa, ketä on sun omalle värähtelylle kaikista sopivin tässä hetkessä. No nyt kun sä päätät mennä sinne portaalista sisään, sä pääset suoraan sinne haluttuun paikkaan, tai sitten sä voit odottaa tässä ja katsella ympärille, miten siellä on semmosia hienoja kristallirakennuksia, semmoista eteeristä hyvää energiaa. Jotenkin tää on myös hyvä paikka niin tavata. Tää on tämmönen välihubi, mihin monet tulee tapaamaan. Ja nyt sulla on hetki kohdata sun avaruusystävät, mitkä sopii juuri parhaalla tavalla tähän sun hetkeen ja sun värähtelyyn. Ja voit käydä heidän kanssa keskusteluita. Tulee näyttää sulle jonkun symbolin tai objektin, niin tämän meditaation jälkeen me kaikki sitten kerrotaan, mikä symboli ja objekti meillä näytettiin tai mitä tietoa meillä annettiin. Voitte kertoa tuonne, minkälainen teidän meditaatiokokemus oli. Minkälainen se ympäristö on tällä hetkellä? Mitä sä näet siinä ympärillä? Minkälainen tunne sulla on? Tuli jotain kysymyksiä, niin sä haluat vastauksia. Sä voit nyt kysyä, mitä sä kysyt. Mitä hän tai he vastaa sulle? Miten he toimii heidän kulttuurissa, miten se heidän kulttuuri eroaa meidän kulttuurista, onko siellä mitään mielenkiintoisia pointteja. Mä annan teille vielä pari minsa aikaa rentoutua tässä kokemuksessa ja sitten mä tuon teidät takaisin.
No niin, ja sitten lähdetään pikkuhiljaa palaa sieltä takaisinpäin. Ja voit lähettää nyt multa sinne terveiset, meiltä kaikilta levelin katsojilta sinne terveiset. Ja kiittää heitä tai tätä tyyppiä avaruusystävää kokemuksesta ja tiedosta. Ja tämän jälkeen, kun sä avaat silmät, niin kerro tuonne kommentteihin, minkälainen tämä meditaatio oli, mitä sä kohtasit siellä, mikä se symboli tai objekti oli, mikä sulle näytettiin. Koska se voi olla hyvin tärkeä, ja sen jälkeen sä voit siitä symbolista tai objektista, jos mahdollista, niin pystyt jos tunnistat sen, niin hakee tietoa. Jos näytettiin esimerkiksi ruusu, jonkinlainen tietynlainen ruusu, niin hae ruusuista kuvia ja sitten katso, minkälainen, mikä se niistä on. Ja sitten katso vaikka Wikipediasta, mitä siitä ruusuista kerrotaan, mikä sen esanssi on, miltä se tuoksuu. Ja niin edespäin. Se johtaa sut johonkin uudelle tielle, koska sulla on nyt annettu jotain informaatiota, mitä sun pitää tässä vaiheessa tietää. Pikkuhiljaa tullaan sieltä takaisinpäin. Me nähdään nyt, kun me lennetään. Ollaan siellä nytten siinä portaalilla. Jos olette ollut siellä planeetoilla, niin tulkaa sieltä portaalille. Mutta siellä portaalilla kattokaa ympärille, että näette siellä ne kristalliset rakennukset ja sitä eetteristä hyvää energiaa. Sitten nouskaa sieltä ylöspäin, te näette nyt galaksin. Menkää sieltä sinne yhteen haaraan. Sieltä löytyy meidän aurinkokunta. Fum, te olette auringon sisällä. Fum, te olette planeetalla. Fum, te olette kerrottu teidän kaupungin tai kylän tai paikan yläpuolelle. Pikkuhiljaa sieltä palatti omaan kehoonne. On vaan niin hyvä olla, on vaan niin hyvä olla. Voitte vähän liikutella jo näitä niiskoja ja muuta sillä vähän mukavasti ottaa syvää happea. Mä lasken nyt sitten 10, niin voitte avata silmät, kun ollaan päästy 1. 10, sä tunnet olevassa kehossa. 9, 8, 7, 6, 5. Normaali päivätajunta palautuu. 4, 3, 2. On vaan niin hyvä olla. 1, avaa silmät. Ja 0. Tervetuloa tänne. Kiitos, katsoitte tämän levelijakson. Aivan mahtavaa. Jakakaa video eteenpäin, mennään loppujuontoon ja niin edespäin. No niin, semmonen jakso oli tänään. Mukava, että olette mukana. Toivottavasti meditaatio rauhoitti, jos te teitte sen mukana. Ja kiitos kaikille taas, kun olitte mukana. Aivan mahtavaa. Videosta saa tykätä, jos tykkää. Saatte jakaa video eteenpäin ja niin edespäin. Koitetaan saada tää johonkin 20 000 tää video, olisi hieno juttu. Mitä mieltä olitte materiaalista? Mitä juttuja te näette meditaatiossa? Heittäkää kommenttiin. Ja jos haluatte ehdottaa tähän jaksoon sisältöä tai muuta, niin tuossa on tiedot myös. Ja ei mitään. Avaruuskadetti Vespa kuittaa ja me meidän katsoa, että missä meidän avaruuskapteenin, koska Zorgista ei ole kuulunut nyt mitään tässä jaksossa. Mä en tiedä, onko siellä kaikki ok, niin täytyy mennä katsoa. Että ei ole tosiaan kuulunut mitään, tai ehkä mä en ole keksinyt vaan hyviä läppiä tähän. Se on siitä, ei ole kuulunut vaan mitään. Se on nyt ihan oikein. Mutta joo, tosiaan, nähdään tulevilla jaksoilla. Tähän tulee vielä loppuintro ja sitten pienet bloopersit vielä. Se on morjes. Mun puolesta moi moi. Mitä uhoa? Ai, taisi olla väärä suunta. Kyse on Brasilian kunnassa Magessa tapahtuneesta toketupevideon tästä aiheesta, mutta tässä mä tuun näyttää, mä tuun syvällys...